Hyvät katsojat, nyt meillä on valmiina nauha Etelä-Suomen kerrostalokyttäjien tämän vuoden kokouksesta. Käydään katsomassa, millainen pöhinä siellä oli ja palataan sitten tänne. Onko tämä tilanne tuttu? Ongelmakohtiisi ympäri kehoa on kerääntynyt ylimääräistä ihraa, rasvaa ja pursuilevaa laardia, joka tekee liikkumisesta lähes mahdotonta ja saa sinut näyttämään kuvottavalta. Tuottavatko hankalat ja kivuliaat kuntosalilaitteetkin vain ongelmia ja oksentelu ruoan jälkeenkin saa vain hampaasi mätänemään? Oletko tuomittu näyttämään koko loppuelämäsi Marlon Brandolta ja harrastamaan seksiäkin ainoastaan muiden lihavien ja vastenmielisten ihmisten kanssa? Ei hätää. Huolesi ovat ohi, sillä uusi käänteen tekevä Jiggle the Fat -kunto-ohjelma tuo ongelmiisi nopean avun. Jiggle the Fat-menetelmä perustuu Etelä-Amerikan intiaaneilta opittuun lihasten aktivointijärjestelmään, jossa ylimääräinen rasva pakotetaan värinäliikkeen avulla irtoamaan kudoksista ja tihkumaan ulos kehosta. Kaavakuvasta voitte nähdä, kuinka harjoitteluohjelmalla aikaan saatu tasainen tärinä irrottaa rasvan kudoksista, joista se valuu harjoituksen aikana jalkoihin ja tihkuu jalkapohjien läpi, imeytyen huomaamattomasti harjoitusalustana käytettyyn mattoon. Tekniikan esittelee tunnettu alkoholisti ja häirikkö Jussi Käkkis Arhimäki, joka puhuu Jukka Virtasen äänellä. Jiggle the Fat on markkinoiden ainoa laihdutusmenetelmä, joka tosiaan toimii. Katsokaa nyt mua. Tää upea vartalo on pelkästään Jiggle the Fatin ansiota. Katsokaa tuota houkuttelevaa lihan värinää. Eikö näytäkin hyvältä? Normaalisti kuntoilu aiheuttaa lihaskipuja, kramppeja ja jopa halvaantumisia, mutta Jiggle the Fatin käyttö on niin huomaamatonta ja mukavaa, että voit kuntoilun ohessa vaikkapa juoda olutta tai polttaa hassista. Niin anteeksi, hyvät katsojat. No pahoillani, mulla ei ole kerta kaikkiaan käsitystä, mihin tuo äskeinen liittyy. Mutta mennään eteenpäin meidän ohjelmassa. Te ette nyt pitkään aikaan ette ole olleet julkisuudessa, te olette vältelleet sitä. Teitä ei ole pitkään aikaan näkynyt, ei lehtien palstoilla eikä varsinkaan televisiossa. Mistä moinen? Kyllähän mä oon televisiossa melkein joka päivä. Miksi? Miksi? No, minä oon juontajana yhdessä ohjelmassa, niin siis, joka tulee... Siis tässä, missä on myös Anna-Kaisa Hermonen. Ei Anna-Kaisa Hermonen ole tässä ohjelmassa. Tässä ei ole, kuulkaa, tässä meidän ohjelmassa. Ei ole kyseessä visailuohjelma, ei ole. Paitsi siksi Anna-Kaisa Hermonen muistini mukaan asuu nykyään Jyväskylässä. Niin, aivan. Ja hänhän on vaihtanut nimensä, niin kuin teki. Ai jaa. Juu, mä avasin telkkarin tuossa viime sunnuntaina ja se oli visailuohjelma, missä hän esiintyi nimellä Antero Mertaranta. Se on hauska kuulla. Hei, nyt kuuluu yläkerrasta viestiä, että oikea nauha on löytynyt. Mennään katsomaan. Läski, ihra, selluliitti, rasva. Miksi sitä sitten haluatkaan kutsua, on nyt menneen talven lumia. Jiggle the Fat todella toimii. Kokeile sitä 3 viikon ajan ja suorastaan tunnet muutoksen. Sinulla ei ole muuta menetettävää kuin vastenmieliset ihrasi. Mutta antakaa meidän todistaa kunto-ohjelman tehokkuus. Tässä on 4 koekaniinia, Harppi, Keimo, Marketta ja Lennu, jotka ovat lupautuneet kokeilemaan Jiggle the Fat-menetelmää 3 viikon ajan. Olen kokeillut kaikkea, mutta mikään ei auta. Minäkin haluaisin olla raikas ja ihana. Mediatyöntekijänä ulkonäkö on minulle tärkeä asia. Siksi haluan uudistaa. Rasvaimu ja jumppa ei ole auttanut mitään. Onkohan tää viimeinen mahdollisuus? Olen ollut 8 vuotta Atkinsonin lihakuurilla. Tässäkö on tulos? Nyt ajattelin kokeilla jotain uutta ja riemukasta. Toivottomia tapauksia sanotte. Mitä vielä? Jiggle the Fat saa ihmeitä aikaan jo muutamassa päivässä. Katsokaa näitä tuloksia. Katsokaa tuota eroa. 3 viikon jälkeen Harppia ei enää tunnista. Ennen olin vastenmielinen ja lihava. Katsokaa minua nyt. Eikö se ole uskomatonta?
Jiggle the Fat tekee todella ihmeitä. Entäs Keimo? Mutta mitä sanottavaa hänellä on 3 viikon harjoittelun tuloksista? Jiggle the Fat tulla muutti elämän. Olen kuin uusi ihminen. Uskomatonta. Parasta on, että Jiggle the Fat sopii sekä miehille että naisille. Katsokaa, mitä ihmeitä se sai aikaan Marketan vartalossa. Mieheni ei ollut tunnistaa minua 3 viikon treenin jälkeen. Suosittelen tätä kaikille. Ja kaikki tämä vain 3 viikossa. Uskomatonta. Tämä täytyy olla fantastisin tuote, mitä on koskaan myyty missään. Ja viimeisenä, muttei vähäisimpänä, Lennu. Etkö sinäkin haluaisi tällaisen upean vartalon? Kiitos Jiggle the Fatin. Mikä ero? Voiko tämä edes olla totta? Kyllä se on, sillä Jiggle the Fat tekee todella mitä lupaa. Unohda hankalat ja epähygieeniset kuntosalilaitteet ja kalliit ihmedieetit. Jiggle the Fat on ratkaisu kaikkiin ongelmiisi. Tilaa siis heti Jiggle the Fat kuntoiluvideo, joka takaa sinullekin solakan ja seksikkään vartalon. Eikä tässä kaikki. Jos tilaat 15 minuutin kuluessa, saat kaupan päälle tämän toisen videon, jossa esitellään yksityiskohtaisesti, kuinka nopean laihtumisen ansiosta kehostasi ylijääneestä nahkasta voit valmistaa tällaisen Irvin Goodman-tyyppisen nahkahatun tai vaikkapa upean nahkaverhoilun autoosi. Eikä siinäkään vielä kaikki. 3000 ensimmäistä tilaajaa saavat lisäksi tämän 3. kasetin nimeltä Ruotsalainen amatöörivideo, jossa seurataan muun muassa hyvät katsojat, pahoittelen vielä kerran. Ilmeisesti meillä on jälleen kerran väärä nauha nauhurissa. Pyydän näin suorassa lähetyksessä anteeksi suoraan vilpittömästi. Meillä ei ole mitään tekemistä materiaalin kanssa. Mutta kiitoksia käynnistä. Kiitos. Pikaista paranemista sinne alapäähän ja nyt mainoskatkolle.